Minä tunnen, kuinka vauhti kiihtyy. Hei! Nyt saamme nähdä täällä meidän jo tutun piiklekoiran. Piiklethän ovat olleet Suomessa jo pitkään hyviä ajokoiria. Tässä meillä on Sirkku, 85 vuotta. Sirkku on pitkään kasvattanut piiklerotua. Katsokaamme tässä tätä hoitavaa Sirkun koiraa, piikle nimeltään Panjo. Panjolla on Backonrackin erittäin hoitava kaulapanta. Panjo täyttää ensi kesänä 18 vuotta. Miksi? Koska hän on käyttänyt jo pitkään Lukosamiinin herkkunappuloita. Vellaver Petsarjalla on tämmöinen Backonrackillä ja sieltä löytyy myös monia muita. Mitä samainen koira Beagle Kenneli käyttää? Ja se, minkä takia Beaglen selkä meni jo 3 vuotta sitten jänisjahdissa huonoon kuntoon, mutta me olemme hoitaneet Beaglen selän tällä takilla ja loimilla, mistä Rista osaa kertoa vähän enemmän. Se on todella hyvä, samoin kuin mummolla on hoitunut vartalo erinomaiseen kuntoon. Kyllä. Hei, uskoisitteko notkeutta itse, että Irja tädillä on Backonrackin polvisuojat, elikkä nämähän heijastaa kehon omaa lämpöä takaisinpäin ja on saanut tämmöistä notkeutta aikaiseksi. Hei, Irjatäti kaatui jo 1972 kivilattialle, jonka takia hän menetti kummatkin polvensa. Oliko hän tallitöissä? Mutta, oli tallitöissä, mutta sen jälkeen tuli tämä tukeva Backonrackin polvisuoja, minkä takia Irjatäti on pystynyt 40 vuotta kulkemaan näillä polvilla. Onnea, Irjatäti! Samassa rytäkässä Irjatädiltä meni ranteet. Hei, ja katsokaa, Irjatädin ranteet ovat kuin varsan jalat. Täydelliset vieläkin. Kylläpä on sorjat. Kerta niin kaikkiaan. Ei tunnu hankoside, ei jänne vamma, vaan ovat kuin varsan jalat ranteet vieläkin. Kiitos.